Herättiinkin tämmössä aamu. Ei ole paha ollenkaan. Ei ole liian kuuma eikä kylmä. Vielä. Vähän noita sääkarttoja katsoa varmaan, että onko se rantapäivä tosiaan edessä tänään vai tuleeko sitä lähettää jonnekin. Nyt ainakin jos siinä tällä hetkellä tuntuu, että ei tarvitsisi lähteä ajamaan näin mahtaista paikasta mihinkään. Silloin sitä ei ole pakko lähteä. Joo, säät on katsottu ja tänään on tosi kaunis päivä tulossa. Illalla taas alkaa satamaan aika reilusti ja huomennakin ilmeisesti sataa. Niin kyllä se tästä ajopäivä tulee, että aamu palautetaan tässä rannalla vielä ja lähdetään kattoo se kalliopiirrokset, mikä jäi eilen katsomatta. Jatketaan siitä sitten ajamista. Ajaminen on kuitenkin mukavampaa, jos on hyvä sää. Teltassa voi mähäyttää vaikka sataiskin. Käynpä nyt katsoa niitä kivikautisia kalliomaalauksia. Minkä näköisiä ne on. Pitäisi olla helppo polku sinne. Nämä onkin nuo kivet nämä semmoisia opastusmerkkejä. Siellä on lisää. Täytyy kyllä todeta, että nyt en joutsenta tässä näe, jos tässä semmonen on. No ei kun joo, siinähän se on. Ihan selvästi joutsenta. Siinä on joku ukonkäppänä. Nyt en kyllä ole vakuuttunut, että tuo olisi ollut jotenkin 9000 vuotta vanha. Vaikutti vähän enemmän junioritten tekoista. Siinä on monenlaista poroa, hirviä, valasta, elukkaa. Ja tuossa pitäisi jotenkin näkyä. No joo, selkeästihän tuossa on jonkunlaista piirrosta. Kyllä mä on paikka laukasta droneja katsoa, miltä se näyttää sillä. Saa varmaan paremman käsityksen. On se Bognassin satama. Mä ei sen kauempana tästä ole. On hyvin lyhyt pisto, jos on katso tuossa paikkaa. Ainakin tämmöisenä päivänä tässä on tosi mahtavat maisemat. Joo, se oli semmonen polku, se Perkunstin polku ja kivimaalaukset, kalliokaiverukset. Ja hienoja ne oli kyllä. Ja jotenkin vaikuttaa, että on 9000 vuotta sitten kaivertanut joku jäppinen sinne. Nyt lähdetään kohti Fauskea. Katsotaan päästäänkö sinne tänäänkään, kun täällä on ollut niin hienoa ja eilen tosiaan se 80 kilometriä. Pakko pitää vähän välipäiviä tässä. Sen verran vielä tuli lämmin tuossa, että avataan kaikki tuuletusräppänät näistä takeista, mitä vaan löytyy ja ajovarusteista noin. Kävi kyllä tuuri. Eka kauppa mikä löytyi 247 auki sunnuntaina Norjassa.
Alkaisi olla aika vajottua. Tähän jäisi, mutta tuossa menee se iso tie, niin enpä jääkään. Komea paikka kuitenkin. Tuurilla saatan väistää sen pahimman sateen ainakin siihen, että saa leirin pystyyn. Siinä on suihkut ja vessat. Oli vähän täyden näköinen tuo leirin talousysteemi tossa, niin käypä nyt tässä suihkussa. Ja etsitään sitten semmonen vähän yksityisempi paikka. Jaha. Taas on varaa mistä valita. Camping-alue. Se on tosi, että tämmöisiä tarjolla lapaa. Ja suihku on tuossa ei edes kilometriä varmaan. Ai ettien. Kattokaa taas mitä mestoja. Joo, no niin, aloitanpa purkamaan, ettei tule liian kova hiki. On ne norjalaiset melkoisia velikultia, että laittaa tuommoisen suihkun tänne jonnekin randomi hiekkasärkä rannalle. Mutta kattokaa nyt mikä mesta. Aivan järkyttävän hyvä paikka tämäkin. Meillä takana tuommoista aika isot vuoret, jos sinne näkyy. Nyt ei kehtaa tuonne mennä pihalle kuvailemaan, kun päivä on ollut jo tuolla sateessa. Niin ja se vaan sillä tavalla, ettei se sateessa ajaminen niin rapiaa ole, vaikka sitä äkkiseltä luulisi. Taas vähän pidempi päivä oli tänään. Ajoa joku 300 kilometriä. Lähin tänne, mikä tämä oli, Helekalandskysten tai joku vastaava tämmönen maisematie. Että minä tänään sen hyvän sään aikana ajan läpi. Se olikin Norjan pisin maisematie, joku 500 kilometriä vähän vajaan. Ei paljon muuta ajella. Jaha, tänään mac and cheese iltapalaksi ja King Oscarin tunafiski. Olen melko varma, että saat tosi huiput unet tässä teltassa nykästyä, kun tämä on rauhassa paikka. Tämä ei ole päätien varressa, ei todellakaan ole liikennettä tuossa tiellä. Merisetulla vain aallot kohisee. Jostakin syystä tässä aika kovasti kuuluu nuo aallot. En tiedä kuuluuko sinne videolle, mutta jotenkin kun tuossa on tuo Lofotit tuolla meren toisella puolella. Tämä on käytännössä niin avoin meren rannalla. Varmaan siksi nuo aallot on noin isot. Eilisessä paikassa ei juurikaan niitä kuulu. Aika pieni on meikäläinen versus tuo vuori. Valtavan pitkä tämä ranta. Tähän olisi joku kilometri ainakin. Ehkä. Tässä on joku tämmönen kalliosysteemi, jonka takia tämä valtavasti tämä aalto tässä käy. Se oikein tiedä mitä se aalto tekee. Se joka puolelta tässä iskee. Täällä on vaan niin siistiä. Siinä on jo semmoiset aallot, että tuohon ei välttämättä meikäläinen haluttu edes lähtikään. Eihän ne isolta näytä tietenkään sinne kameraan, mutta tuo kun imasee tuossa tuonne, niin se saa uijaa jo vähän takaa. Ehkä huomenna sitten uimaan, jos siinä on vähän lämpimämmät ilmat. Äkkiseltä niin voisin antaa vinkin. Tämmönen norjalainen kallio, niin se on todella liukas. Joo, kyllä on mailit mittarissa tältä päivältä täynnä. Alkaa menemään nukkumaan. Jaksaa huomenna sitten joko kämppäille tässä tai lähteä taas jatkamaan. Sateessa se ajaminen ei kiinnosta yhtään. Jos se koko päivän taas huomenna sattaa, tai kyllä tarkasti miettiä. Käyn katsoa, jos vielä tuolla on lokkeja.
Antaiskohan ne lokit tulla lähellä. On tullut surpparilohti tuolla. Lähellä se antaa köpö. Sinne lähtee. Eitä päästä. No joo, ei se anna. Ei se anna. Antaapa sen olla lokin rauhassa. Hyvää työt vaan.